Terve, terve kaikille, meikäläinen on Raitser ja tässä on video, jossa mä teen sen NR13 tiimin, mistä sinne Steamiin pysty mennä laittamaan nikkiä, jos siihen halus päästä edustamaan nimellä, niin tässä se nyt sitten on ihan mahtavaa. Siinä mä teen noita pelaajia taustalla, tein sen koko tiimin, kaikki pelaajat, 23 pelaajaa, siinä saa yhden miehen ilmeisesti penkin lämmittääksi, siellä on nyt yksi penkin lämmittää, niin saa tehtyä, tai tein 23 pelaajaa tonne, ja siinä meni aikaa hyvin kauan, sanotaan näin. Mutta joka tapauksessa, hei, nyt kun mä oon saanut tän tehtyä, niin mä aloitan pelailemaan. Haluankin teiltä kysästää, minkä näköistä teidän mielestä olisi järkevää tehdä tästä. Elikkä mulla oli itellä tarkoituksena, että tekisin sen Be a GM sitä pelimuotoa, mutta mä en tiedä, onko teidän mielestä kaikista niinku paras. Mä kyllä, jotenkin mulla on semmoinen fiilis, että se kyllä ehkä on paras. Mutta se on nyt se, mikä niinku mulla on ideana. Ja mitä, no riippuu vähän, jos saatte jotain hyviä ideoita, niin varmaan otan niitä, mutta tällä hetkellä ainakin se olisi se, mitä mä pelailen, eli B ja GM, ja sitten katon siinä, että miten, mitä mä haluan teille näyttää, että haluanko mä näyttää jokaisen matsin tyyliin, vai haluanko mä jotain koosteita joistain matseista, vai haluanko mä näyttää vaan hyvät matsit, vai mitä. Ja mä huomasin, että tästä mun joukkueesta tuli aika hyvä, mut hei pistäkää kumminkin tuohon kommentteihin, että mikä olisi teidän mielestä siistiä, että mitä siinä niin kuin olisi siinä, millaista videota haluaisitte nähdä täällä tiimillä pelattavan, niin sit mä tiedän, että millaista tehdä periaatteessa. Ja mä voisin nopeasti käydä ton joukkueen läpi, kun toi nyt menee tossa, silleen ei välttämättä kerkee ehkä nähdä mitä nimiä mä tonne laitan, niin mä voin nopea käydä sen läpi, elikkä siellä on tosiaan ykköskentällä meikäläinen sentterinä Rasso Raitser ja mun tehot on 93. Ja okei, ehkä mä haluan selittää teille, että mitä mä nää arvoin tänne. Elikkä mä arvoin silleen, että mä menin sinne sinne Rasson kahvikerron foorumeille, laitoin siitä sen, että näyttää yhdellä sivulla 50 niin kun kirjoitusta viestiä, 50 viestiä. Sitten mä tein silleen, että mä huomasin, että siinä on 7 sivua ja joka sivulla 50 viestiä. Niin mä arvoin silleen, että mä arvoin aina jokaisen niin kun aina uudestaan silleen, että yksi sivu. Tai arvoin, että 1-7. Netissä on semmoinen random generaattori. Arvoin 1-7, sitten se näytti sen sivun. Sitten sen jälkeen mä arvoin 1-50, jolloin se näytti sen viestin, mikä sillä sivulla on, että joka siihen, jonka mä sitten valitsen. Jos siinä viestissä luki pelkästään puolustaja tai pelkästään hyökkää, niin mä en ottanut sitä, vaan mä arvoin siltä sivulta uuden, jolloin niin kauan kunnes tuli sitten niin kun just oikea laita hyökkää tai vasen puolustaja tai tälleen, niin päästiin silleen mukavasti tasaisesti, kun jotkut sieltä otti pelkästään, tai jotkut mainitsi pelkästään jonkun yhden osa-alueen siitä, tai yhden pelipaikan, niin se oli sitten reilua niille, jotka valitsi sen tietyn pelipaikan, niillä oli vähän isompi etu. Jep. Mutta tosiaan se oli se, mitä mä arvoin. Sitten mä arvoin noi tehot näille pelaajille silleen, että mä arvoin ykköskentälle vissiin 80-95 luvuista. Sitten mä arvoin toiselle kentälle 75-90 luvuista, kolmoskentälle 75-85 luvuista ja neloskentälle 70-85 luvuista ne tehot niille pelaajille taas random generaattorilla. Ja nyt mä voisin sanoa noi kentät. Elikkä siellä on tosiaan meikäläinen sentterinä ykköskentällä Rasso Raitser 93 tehoilla. Sitten mun oikealla puolella ykköskentällä on Hiegau. Sitten vasemmalla puolella on Xtobex. Hiekalla oli tosiaan 87 tehot, Xtobexilla 82. Sitten puolustajana tai pakkina, oikeakätinen pakkina siinä oikealla puolella on Pentti puolustaja, 82 tehot. Ja siinä vasemmalla on Jyystäjä, 69 tehot. Tai se oli vissiin nyt sen nimeksi tuli 69 Jyystäjä. Ja sitten tokas kentässä
Siellä on tokakenttä sentteriä Linetsi. Silloin tehot 90. Ja siinä sen oikealla puolella oikeana laiturina on Vilho Kiivi 83 tehoilla. Ja vasurina on Popcornipoika 85 tehoilla. Ja sitten puolustaja oikealla Peltsi 81 tehoilla. Vasemmalla puolustajana on Tomu, halusi numero kakkosen paitaan 78 tehoilla. Ja toi Pentti puolustaja halusi 97 numeron paitaan, mä oon pistää sen, mä yritän muistaa korjata sen. Sitten kolmaskentällinen, siellä on sentterinä Joonas Kolehmainen 83 tehoilla. Sitten oikeana laiturina Iiro Kukkonen, joka halusi Mailax Bauer Total Onein, ja se sai sinne 79 tehot. Vasempana laiturina Don Heina 80 tehoilla. Puolustajana oikealla Jerry Kissa 76 tehoilla, vasemmalla Jutilan Timppa 78. Sen nimeksi tuli nyt Timppa Jutila. Jep, ja sitten neloskenttä on silleen, että siellä on sentterinä Enchanted Derp 82 tehoilla, oikean laiturina Finn Fan 79 tehoilla, DJ Miksu vasempaan laiturina 70 tehoilla, oikean puolustamassa Jonna Virtanen. Mä varmaan pistinköhän mä ton oikein? Mun piti pistää toi varmaan naiseksi, mutta sitten mä pistinkin ton mieheksi. Pitäisikö mukaan muuttaa se vielä? Mä varmaan kirjoitin tohon sit Joona, mä varmaan luin sen väärin. Koska mä mietin, siinä vaiheessa kun mä tein tuota tiimiä, mä mietin, että siellä Sale oli yksi naisen nimi. Mut sitten mä mietin, että mä en pistänyt yhtään naista sinne. No niin, joka tapauksessa. Sitten vasemmalla puolustamassa on Larppanen. Ja penkin lämmittäjäksi pääsi Reltsu. Se sai numero 13 paitaa, sillä on 73 tehot. Ja se pääsi penkin lämmittäjäksi sen takia, koska mä huomasin, että siellä on, vaikka tässä tulee 22, kun on 4 kentällistä ja 2 maalivahtia, sitten tulee 22, niin tuohon saa tiimiä 23 pelaajaa, niin mä ajattelin, että mä pistän yhden penkin lämmittäjäksi, ja Reltsu käväsi siellä kerran, pääsi arvonnoissa silleen, että se mä niin kun arpa napsahti hänen viestiin, ja siinä luki, että penkin lämmittäjä käy, niin mä ajattelin sitten, että hän menee penkin lämmittäjäksi. Ja sitten ootas nyt, mikähän mulla oli toi. No kumminkin toi maalivahti on Temään ja toinen maalivahti on Toteemi. Mä kohta näen ne nimet tarkemmin. Ne on jostain syystä katos mun päästä nyt tänne niiden. Toteemi oli kakkosmaalivahti ja sillä oli tehot 77. Ja Temään oli sen sukunimisen ykkösmaalivahdin ja sen tehot oli 93. Mä huomasin, että tästä tuli aika silleen kova tästä tiimistä. Tai niinku, siitä tuli vähän liian tehokas niinku niihin, niinku esimerkiksi NR-tiimeihin verrattuna. Ja se vähän silleen kusahti periaatteessa. No ei se nyt periaatteessa ole niin huono juttu, mutta se oli vähän hölmö. Hölmöt, kun täällä mulla on käytännössä kaikissa, oliko silleen, että offense on nyt niinku täysissä tähdet, ja eli täydet 5 tähteä, ja sitten defensessä ja maalivahdissa on 4,5 tähteä, ja se on aika enemmän kuin mitä on muilla tiimeillä siellä, ja se on vähän sinänsä hölmö, mutta eipä se nyt silleen käytännössä voi mitään, eikä se nyt ole niin vakava juttu. Ei se ole niin ongelmallinen tilanne loppujen lopuksi. Joo, mä kirjoitin tuohon Joona Virtanen, voi saakeli. Mut kumminkin niin se on mä pyrin niinku tekemään jotain mielenkiintoista settiä. Just se, että haluanko mä tehdä sen silleen, että siinä olisi toi semmonen joku mielenkiintoisempi juttu kuin että mä vaan pelailen, niin se on vähän vielä auki, että se BGM-mode vähän, se kuulostaa semmoiselle, että se voisi olla vähän mielenkiintoinen pelata, niin kun siinä kumminkin on se sarja ja siinä on niitä erinäköisiä sivuturnauksia ja kaikkea muuta vastaavaa, niin se voisi olla vähän kiva, mutta haluatteko te vaan niitä matseja vai haluatteko te, että mä teen siellä jotain jännempää, semmoista mielenkiintoista tai yritän keksiä jotain mielenkiintoista. Se on ihan kiva kuulla, että mitä mieltä te ootte, miten se olisi sitten hyvä tehdä.
katsotaan, nyt me saadaan nähdä nämä kaikki. Tai tässä mä teen nyt tota meidän päämaalivahtia. Näistä ei tullut mitenkään ihan maailman hienommat näistä kaikista kuteista, mitä ylipäätään tulee tällä joukkueella, mutta se nyt vähän menee siinä ja siinä. Ja sitten maarista, kun tässä on tietty liuta eri tiimin nimiä, mitä sillä voi olla. Ja vaan sen takia, vitsi nyt mä missasin sen nime. No, eipä sillä ole väliä. Niin, tietty liuta niitä tiimin nimiä, mitä voi käyttää, kun se selostaa ja pitää osata se myös selostaa, niin siinä vähän sanotaan, että siinä vähän silleen ei tullut ihan niin siistiä, niin mä Facebookissa kysyin teiltä, että mikä tiimin nimi tulisi olla, niin sitten mä sieltä valitsen jonkun järkevän. Nyt tähän tiimin nimeksi tuli vaan joku Helsinki Misfits vissiin. Joo, Helsinki Misfits, ja sitten mä vaan valitsin jonkun ihan random logon tuolta, mitä mä en silleen niin kummemmin tunnistanut. En mä tiedä, onko toi jonkun oikea logo, ehkä. Mutta mä nyt otin vaan semmosen jonkun, mitä mä en niin tunnistanut, että se on jonkun tiimin logo, niin sen vaan nappasin sieltä ja sitten tein noin. Ja noin tonne, ja sitten tää oli kyllä äärimmäisen rasittava. Mä haluaisin tietää, että minkä ihmeen takia tossa ei pysty valita, että sä otat sun tiimiin, että sä pystyt niin kun filtteröidä ainoastaan ne pelaajat, mitkä sä oot ite tehnyt. Minkä takia sun pitää kelaa tuolta satojen eri free agent pelaajien joukosta ne? Sitä mä en niinku ymmärtänyt. Mut joka tapauksessa tässä oli aika lailla tää. Mä sain ton tiimin tossa kasaan. Sit mä pelasin vielä tän jälkeen yhden matsin, mutta sitä mä en teille näytä, koska mä halusin vaan testata sitä. Sanotaan, että mä rapesin sen aika hyvin, kun mä en oo pelannut. Pelasin siinä alussa sen ekat 10-15 matsia komputeri vastaan. Sit mä oon pelannut ainoastaan netissä ja friendei vastaan. Niin sanotaan, että se on helpompaa nyt niitä kompsia vastaan, varsinkin kun mulla on noin hyvä tiimi kuin mitä se oli aiemmin, niin se on aikamoista ounaamista, mä joudun pistää vaikeusastetta ylöspäin tiukasti ja näin, mutta hei, eipä siinä kummempaa, sinulla toi tiimin valinta, tiimin setit ja kaikki muut tiimiläiset settimahtavuudet, niin nää on seuraavalla kerralla ja pistäkää kommentteja, mitä haluaisitte nähdä tuolla tiimillä tehtävän. Mut hei, kuten aina, jatkakaa onaamista, jatkaa pelaamista. Mere!